kaikki, mikä voidaan robotisoida, niin se tullaan robotisoimaan ihan vain sen takia, että se on tuottavampaa, se on tasalaatuisempaa, se on nopeampaa. Ihmisen ei kannata suojata kilpailemaan robotin kanssa siinä, missä robotti on hyvä, vaan että ihmisen täytyy keksiä jotain muuta. Mun mielestä kaikkein parasta, mitä robotisaatio voi tuoda tullessaan, on se, että se parantaa ihmisen olosuhteita. Ja jos me ajatellaan nyt esimerkiksi vanhenevia ihmisiä, jotka eivät pelkää eniten kuolemaa, vaan sitä, että he joutuvat jonnekin vanhainkotiin sitten pyöriteltäviksi ja masennuslääkkeillä zombeiksi tehtäviksi, niin robotti auttaa ihmistä elämään itsenäistä elämää mahdollisimman pitkään. Tämä robottimarkkina on niin valtavasti kasvava tällä hetkellä, että se bisnesmahdollisuus, mikä siellä on, niin Suomen ei edes kovin suurta siivua tarvitsisi siitä ottaa, niin meidän kansantalous lähtisi ihan uudella tavalla nousuun. Mä uskon kyllä, että ihminen löytää sen uuden tiensä myös tässä niin kuin robotisoituvassa maailmassa. Meidän täytyy nyt antaa ihmisten kehittyä siinä, missä ihminen on inhimillisesti hyvä. Välittämisessä, sosiaalisuudessa, luovuudessa, taiteissa, näkemyksellisyydessä, tämän tyyppisissä asioissa.